saa pyörä. Lähtee sininen. Anne, kädet lantiolle! Omat kädet sinne kaverin lantiolle ja kyynärpäät kiinni, kun tulet ohi. Paino alas, pidä kyynärpään kiinni, ettei kaveri saa jujia matkalla. Otat jalat tiukkaan yhteen, kun teet sitä halpin päälle. Kyynärpäät kiinni. Otat kaikissa rauhassa. Pidä kyynärpäät omissa kylissä kiinni, silloin kun oot siellä kaarta. Ja paine päälle. Paine päälle. Nyt ja paina. Paina. Nouse vaan, hyvä Tero. Puukit sisään, Terppa. Nyt Tero, jos saat, niin laita bodytriangelin päälle. Anne! Kunnolla selkää, Tero, me kunnolla selkää. Kääntyy muuten. Omat kyynärpäät kylkiin kiinni. Perse alas. Sinne justiin. Anne, kädet lantiolle ja leuka ylös. Sieltä kautta lähdet availemaan sitä kaartia. Tero, saatko jalat bodytriangeliin? Anne, hyvän tasapainon koko ajan. Taas sitä lantion kautta lähdet avaamaan niitä jalkoja. Jalat on auki. Pidät vaan kyynärpäät kiinni kyljessä. Omat kyynärpäät kiinni. Jalka pois jalkojen välistä, Tero. Vasen jalka pois sieltä. Kaveri lähtee hakemaan omaa kanssansa kiinni. Eikä paljon koko ajan. Anne, nyt sun pitää lähteä ohittaa. 4 minuuttia laittaa. Just 4 minuuttia. Anne. Ailet pisteet tuli siinä vikaan. Kyynärpäät tiuskalle kyljessä kiinni. Lähdet ohittaa kiinni halppuun ensin. Ohita sitten halppuun sen jälkeen. Vai! Kyynärpäät kiinni kylkiin hakemaan. Omat kädet kaverillaan. Katse ylös, saat selän suoraksi. Nyt on jalat auki. Sä voit nousta ylös ohittamaan. Sä voit nousta ylös ohittamaan ja pidät sen kaverin polvet kiinni. Ja polvet kiinni. Just noin! Ja paino alas. Pidä siinä. Pidä. Paino alhaalla. Paino alhaalla. Munat mattoon, Hanne. Antti, tiukasti koulutuksen polville ja kaksi lantiolle. Tai sitten munat mattoon. Hyvä koulutus.